Episodin aika taas pienen tauon jälkeen. Nyt on itse asiassa matkalla pesemään autoa ja voisin sitten siinä odotellessa, että pesu on valmis, niin vastailla ensimmäisiin kysymyksiin. Noita pilviä kun katsoo, niin voitaisiin todeta, että ei ehkä ole ihan paras päivä tähän touhuun, mutta saa nähdä. Parit lajitoveritkin näköjään paikalla. Täällä tosiaan Keilaniemessä on tämmönen kuin Vaksun autopesulat kautta Kaarvas Keilaranta. Mä en ole ihan varma kumpi on niin kuin se virallinen nimi, mutta täällä meikäläinen on käynyt nyt pidempään vakiosti pesityttämässä auton ja muutama viikko sitten myös pinnotettiin toi porsas täällä. Ja on ollut tosiaan tyytyväinen, tosi mukavia tyyppejä, niin ei ole maksettu mainosta tai mitään, vaan halusin vaan antaa kavereille tästä pienen shoutoutin. No eihän tuolla melossa nyt mihinkään kysymyksiin voinut vastata, niin aloitetaan tässä kohti sitten niistä. Onko selkä nyt niin kuin kyborgilla ja kuinka pitkä massakaasi edessä? Selkä ei ole kuin kyborgilla. Todennäköisesti ikuisesti selkää joutuu varmaan jollain tasolla vähän varomaan. Kumminkin 10% uusiutumisriski noissa aina on. Kuinka pitkä massakaasi edessä? Niin oikeastaan niin kauan kuin tulee kehitystä. Eli mä nyt oletan, että tuossa elokuussa pääsen alkaa silleen täysiä rullaamaan pikkuhiljaa. Se tarkoittaisi sitä, että jos meillä olisi elokuu, syyskuu, lokakuu, marraskuu, 4 kuukautta, niin mä veikkaan, että se on aika lailla minimi, että sitten joulukuussa voisi alkaa harkitsee ehkä diettiä, riippuen kuinka paljon on niinku kasvanut ja tälleen näin. Et se on tässä pro-kisaajana nyt kiva, koska ei ole mitään tiettyä showta, mihin pitää tähtää, niitä on niin paljon, niin mä voin hyvinkin lennosta vapaasti sen valita. Ja mä tuskin tuun taaskaan mitään yli 8 viikon diettiä kisoihin vetämään, niin mä pääsen aika lyhyellä varoitusajalla myös sitten kiinni johonkin kisaan tarvittaessa. Oliko henkisesti rankkaa, kun et pystynyt treenaamaan vai pystytkö ottamaan lomana, niin ei nyt silleen ollut mitenkään paha, kun mulla kuitenkin alkuvuodestakin oli se 2 kuukauden tauko treenistä, niin aika samaan kategoriaanhan tää meni. Totta kai vitutti, koska tässä on pitkään halunnut se massakauden aloittaa ja sen niinku kerkesi olla viikon massakaudella ja sitten tulikin, että okei, nyt leikataan selkä. Mutta aika nopeasti asennoitu siinä mielessä, että täyt kärsitään ja sitten noustaan vaan entistä vahvempana, niin nyt on tosi hyvä fiilis kyllä, eipä siinä sitä kummosempaa. No hei, Panjapeliini. Sinäkö sä oot koko kämpän siivonut? Täällä on ihan kiiltä. No, tuoksuu puhdas. Ihan mukava yllätys kyllä, kun tulee kotiin. Että... Kiittineko. Hyvää työtä. Pidätään. Kiitti, no niin. Jotta mulla on vielä molemmat kivekset tallella seuraavallekin videolle, niin täytyy varmaan antaa kiitos. Jenna on ilmeisesti käynyt täällä siivoamassa sillä aikaa, kun olin poissa. Goals. Tää laatikko on siis tänään lapsen lisäravinnin lähetystä, mitä en ole vielä jaksanut purkaa, niin sen takia se on tuossa. Yritän tässä vähentää vähän noiden limppareiden juomista, niin mulla on nyt sitten uusi paha, eli sitruuna kivennäisvesi tilalla. Mutta mä kuvittelen, että on ehkä vähän niin kuin parempi kuitenkin. Mutta tää tästä pikkuhiljaa sitten varmaan offilla menee taas veteen päin. Iltalenkin lomassa kysymyksiä. Tykkäätkö Marvel-sarjoista kautta leffoista? Niin mä en ole itse asiassa kattonut niitä. Mä oon nähnyt ihan joku pari. Siinä olisi kyllä hommaa hetkeksi, jos katsois kaikki. Ja mä oon harkinnut sitä. Mutta rehellisesti noi supersankarijutut ei oikein ole itselle silleen ollut kiinnostavia ikinä. Vaikka ilmeisesti siellä on paljon hyviäkin leffoja varmasti. Mutta ehkä joskus vois katsoa kaikki. Sitten oli, että aamukardio ennen vai jälkeen aamupalan. Niin eipä sillä oikeastaan ole mitään merkitystä. Paitsi yhdessä hyvin tietyssä spesifissä skenaariossa, joka ei tule koskemaan 99% katsojista. Tää on kyllä ihan siistiä tää Kivenlahden rantaseutu. The next day. Joku oli myös kysynyt, että saisiko uuden Monster tier listin, niin miksi? Mihin se olisi muuttunut? Okei, se Lewis Hamiltonin uusi, niin se olisi varmaan S, mut siinäpä ne. Kuvasitko ikinä sitä videota, että kuinka kännissä voi soittaa kitaraa? No, onko sitä videota näkynyt? Ei oo, en kuvannut, mutta se on mulla to-do-listalla edelleen, mutta mä luultavasti aion olla loppuvuoden selvinpäin. Se voi olla, että se ei tule tänä vuonna. Mä uskon, että se jonain päivänä tulee, mutta ei ole nyt tosiaan tarkoituksena vetää hetkeen kalsarikenneen, niin ei kannata nyt odottaa ainakaan hiljattaista.
Sitten oli pari lisäravinnekyssäriä, eli mielipide Nakista, eli NAC. Suosittelen käyttämään, ja ne, jotka on mun videoita katsonut, tietää, että mä käytänkin sitä. Tiivistettynä niin tosi hyvä antioksidantti sydänterveydelle, aivojen terveydelle, jopa maksan terveydelle, ainakin bodareilla. Se on sellainen aika vakio, ja suosittelen nykyään useimmille valmennettavillekin sitä käyttöä. Se on kuitenkin tosi halpa, ja vaikuttaa olevan paljon kaiken näköisiä hyötyjä. Netistä voi lukea enemmän sitten noita kokemuksia, jos kiinnostaa. Sitten oli lisäravinnekyssäri vielä, top 3 lisäravinteet. No ehkä yleisesti ihmisillä, niin sanoisin D-vitamiini ainakin Suomessa, koska saadaan aurinkoa vaan osasta vuotta, että se jää aika paitsioon. Ja sitten omega-3, ja siinä ehkä on hyvä muistaa, että kaikki omega-3-valmisteet ei ole samanarvoisia. Eli pitäisi katsoa semmoinen, missä on järkevä se EPA-DHA-suhde. Ehkä 3. voisi olla kreatiini, varsinkin nykyään, kun siitä on, sanotaan, se on niin tutkittua lisäravinne, mutta myös se, että kun siitä on enemmän noussut esiin nyt niitä muitakin hyötyjä kuin vaan lihaksen kasvatukseen, kuten sitten aivojen toimintaan parantavat hyödyt ja kognitiiviseen kykyyn. Ehkä omia suosikkeja, jos pitäisi heittää jotain. Mulle tuon unen kannalta, niin toi melatoniini ja GABA on mullistanut mun unensaani niin paljon, mutta se on sellainen yhdistelmä, en osaisi valita joko tai, tuntuu tarvitaan niin kuin molempia. Ja C-vitamiini, kuinka tylsältä se kuulostaakin, mutta nekin, jotka on katsonut lisäravinne videot, tietää, että mä otan C-vitamiini joka aterial päivässä. Mä itse koen, että mun olo on parempi, silleen energisempi, ja myös se, että kun se on kevyt diureetti, niin se poistaa vähän semmoista niin kuin nestettä, mitä mulla kroppa kerää herkästi, ja sit vaan fysiikka näyttää paremmalta yksinkertaisesti. Sitten oli tämmönen kuin top 2 liikkeet kaikille lihasryhmille. Lähdetään vaikka niin kuin alhaalta ylös. No pohkeille, pohkeet istuen jossain laitteessa, pohkeet seisten jossain laitteessa. Etureidelle häkkyykky ja jalkaprässi edellyttäen, että löytyy nilka ja lonkan liikkuvuus silleen, että sen saa vedettyä ihan pohjasta. Että saadaan iso polvikulma sitten etureiden kannalta. Takareidet, suorajalojen maastaveto ja koukistus istuen, rinnalle vinopenkkikone ja sitten joku tasapenkkivariaatio, tasapenkkikone. Tai sitten käsipainoilla tai normipenkki. Hauis. Ehkä tähänkin mä ottaisin sitten ihan perus jonkun hauiskääntö käsipainoilla vuorokäsin. Ja sitten supistusta painottava kone. Eli joku hyvä kone, missä sitten taas se korkein vastus on siellä supistusvaiheessa. Ojentajille pushdownin pitkällä narulla. Ja sitten joko dippikoneen tai sitten ehkä ranskalaisen vinopenkissä. Mutta ehkä dippikone olisi sellainen niin kuin safeimpi useimmille tai varmempi valinta. Olkapäät, joku pystypunnerusvariaatio, todennäköisesti laite. Ja sitten vipunostot ihan käsipainoilla, ei mitään se spesifimpää. Selälle joku rintatuettu laite, mikä tehtäisiin silleen, että kyynärpäät on noin 45 astetta irti kropasta, eli koittaisi targetoida myös samalla takaolkapäät, lasketaan ne tuonne selkään nyt. Ja sitten joko ylätalja tai sitten joku yhden käden veto, missä pidettäisiin kyynärpää mahdollisimmankin kropas, että saataisiin latsille. Mutta ehkä ylätalja olisi semmoinen universaali pitoskohti. Siitä saa kaikki. Ja näin nyt siis ollut mun favorite top 2 liikettä, vaan jos pitäisi universaalisti suositella, jos ihminen saisi tehdä vaan 2 liikettä, niin mikä mun mielestä olisi kokonaisvaltaisin ratkaisu useimmille, ei kaikille. By the way, aina kun mulla on videolla ollut päällä joku tämmönen paita, niin joku aina kysyy kommenteissa, että mistä noita saa, niin tällaisella kaula-aukolla siis, niin et saa olla tämmöltä tilattua netistä. Sitten oli mielipide kautta oma näkemys high intensity treeni filosofiasta. Vaikka tää tarkoittaa, että varmaan niinku high intensity low volume. Mun mielestä se on ehdottomasti yleensä kokeneemmalle treenaajalle se paras treenityyli. Eli tehdään vähemmän volyymia ja mahdollisimman korkealla intensiteetillä. Mitä mä itse olen havainnoinut, niin mitä edistyneempi treenaaja on, sitä enemmän se osaa rekrytoida kaikki lihassolut, kun se tekee. Ja sitä enemmän se saa irti siitä yhdestä sarjasta. Valtaosa ihmisistä, siis heittämällä valtaosa, tekee ihan liikaa volyymiä, tekee aivan vitun roskavolyymiä niiden treenissä. Myös kokeneet treenaajat hyötyisi todennäköisesti paljon siitä, että ottaisi sieltä puolet sarjoista veke ja keskittyisi vaan tekemään laadukkaasti ne sarjat. Että mä oon niin kuin hyvin vahva uskoja tähän treenimetodiin. Ja mä itsekin teen vaan 1 tai 2 sarjaa per liike. Henkilökohtaisesti en niin kuin ymmärrä, miten jotkut kokeneetkin treenaat tekee 4 tai 5 sarjaa per liike. Toki se siis jollain toimii. Me ollaan yksilöitä. Et ei sitä voi silleen niin kuin sanoa mitenkään mustavalkoisesti, että on kaikille paras. Mutta aloittelijat mun mielestä ei ehkä saa vähistarjoista niin paljon irti. Mutta sitten mitä enemmän treenivuosi tulee, sitä vähemmällä mun mielestä päästään samaan tulokseen. Se vaatii vaan tietysti sen, että sä osaat oikeasti puskea sinne failureen ja oikeasti mennä sinne mukavuusalueen ulkopuolelle ja tehdä semmoisen niinku raivolla sen yhden kovan sarjan. Et sitten tietysti jos treenaa silleen mukavuusalueella, niin silloin se isompi volyymi voi olla hyödyllisempää, koska sitten tietysti alhaisesta volyymista ei myöskään saa hirveästi irti, jos se just se intensiteetti ole siellä korkeammin.
Lempiherkkuun on tainnut ennenkin vastata, mutta mulla ei oikeasti oo. Lempi roskaruoka on ylläri pizza, jos joku ei sitä jostain syystä tiennyt. Mutta niin lempi tommos niin herkkoherkko eli jotain sokeria, niin ei oo. Ei oo mitään, mikä nousee ylitse muiden. Milloin tavoite kisata ensimmäinen pro-kisa, josta on vielä ehditty miettiä? No siis alun perinhan plääni oli, että se olisi ollut niin kuin tässä loppuvuodesta marras-joulukuun, mutta nyt luonnollisesti tämän leikkauksen takia niin se on niin kuin pois pöydältä se vaihtoehto. Elikkä, mutta lähtökohtaisesti niin tavoite nyt sitten olisi varmaan hyvin ensi vuoden alkuun. Niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin dietti voisi ehkä alkaa sen joskus joulukuussa, niin silloin ne kisat voisi olla tammikuussa luultavasti, ehkä helmikuussa. Mutta tätä on vaikea sanoa, koska niin kuin mä sanoin aikaisemmin, se riippuu sitä hyvin pitkälti, kuinka kauan sitä kehitystä tulee tässä, ja sitten vähän niin kuin sen mukaan mennä. Eli se voi myös viivästyä, tai se voi vaikka aikaistuakin, who knows. Joku kysymys, miten tuo tatskan poisto on edennyt, niin no tosta näette aika selvästi niin kuin ton rajan, eli mistä sitä on poistettu. Nyt on 3 kertaa siis tehty, niin on tuossa selkeä ero luonnollisesti, mutta kyllä siinä vielä menee varmasti muutama kerta, ennen kuin se on niin kuin hyvä. Mutta se on positiivinen asia, että mä itse asiassa tykkään siitä tällaisena. Mua ei haittaa, että siinä on tuommoinen niinku viiva, että tuommoinen abstrakti kontrasti on muistipa ihan cool. Ja se erottuu kyllä se käsi jo paremmin sit sieltä poseeraamisessa. Tuolta se näyttää. Mutta enempää minulla ei ole tänään. Kiitos, jos olet katsoa videon loppuun. Kommentoi alle mitä tahansa. Paina peukkoa, jos olet mukava ihminen. Tilaa kanava, jos et ole tilannut. Ja nähdään seuraavassa videossa.